Tervetuloa jälleen kryptomarkkinan viikkokatsauksen pariin. Tällä viikolla markkina palasi voimakkaasti korjausliikemoodiin ja syyskuun historiallisesta kehityksestä poikkeavan positiivinen vire näyttää päättyneen. Eli nyt Bitcoinin hinta on palaillut takaisin kuun alkuasemiin ja monen muun osalta näyttää hieman heikommaltakin. Tämän viikon suuri positiivinen uutinen on, että Coinmotionin saatiin lanseerattua steikkaus, eli torstaina lisättiin steikkauspalvelu meidän valikoimaan. Siellä on useille eri kryptoille tarjolla steikkausmahdollisuuksia. Siitä hetken päästä lisää. Muuten uutisissa paljon tällä viikolla on ollut vakavaluutta-aiheisia uutisia vakavaluuttamarkkinan valtavasta kasvusta ja laajenemista eri suuntiin, niin tutkitaan vähän siihen liittyviä uutisia tänään. Mutta aloitan oman osuuteni tästä markkinakorjaus pientä katsausta siihen, eli tosiaan Bitcoin on tippunut tällä viikolla ja muu markkina sen mukana, ja nyt taas on niin kuin trendi ollut sellainen, että muu markkina on pärjännyt hetkellisesti huomattavasti huonommin kuin Bitcoin, eli nämä viime aikoina Bitcoin-dominanssia laskeneet älysopimusalustat, tokenit, niin kuin monet muut isot kryptovaluutat, jotka on performoinut hyvin, kuten Avalanche, Avax, Solana Sol ja Hype, niin on kaikki aika voimakkaasti punaisella, että niissä on tuommoista, noiden kolme osalta puhutaan 18-26% viikkolaskuista, eli trendi on niin kuin kääntynyt varsin nopeasti ja jyrkästi. Hetkellisesti vai pidempiaikaisesti se jää nähtäväksi. Myöskään sitten meidän nousijoiden listalla ei näy mitenkään kovin paljon poikkeuksia tähän yleiseen laskutrendiin, eli meidän nousijoiden listalla on tasan yli 50% viikossa noussut, tai käytännössä kohtuullisen paljon noussut coini. Ainoana on tuollainen kuin Merl, eli Merlin Chainin tokeni, ja Merlin Chain on tämmöinen Bitcoinin päälle rakennettu Layer 2-protokolla, niin kuin Bitcoinin sivuketju, joka kehittää uudenlaisia tapoja hyödyntää sitten Bitcoinin lohkoketjua niin kuin älysopimusalustatyyppiseen toimintaan, tuonut DeFi-palveluita sinne, NFTitä, pelaamiseen liittyviä ominaisuuksia. Eli Bitcoinin osaltahan tämä älysopimusalusta toiminta, DeFi on vielä aika pientä ja tavallaan siellä ei niin paljon kilpailua, mutta Merlin Chain sinne panostaa sen kehittämiseen ja nyt on ollut aika vahvassa trendissä tässä syyskuun aikana, eli koko syyskuun ajan on oikeastaan ollut tuo Merlin Chainin tokeni nousussa ja myös tällä viikolla, vaikka markkina on muuten kääntynyt selvään laskuun, niin Merl on jatkanut ylöspäin. Eli ehdottomasti kiinnostava projekti tuolta niin kuin arvoltaan pienempien kryptovaluuttojen joukosta sen suhteen, että tavallaan vähän omalla kentällään kilpailee tuolla Bitcoinin sivuprojekteja tai sivuketjuja, niin niihin liittyviä tokeneita ei markkinoilla montaa ole. Muuta mainittavaa ei tästä listalta nyt oikein hirveästi ole. Siellä on pieniä kryptovaluuttoja muutamia, jotka on päätyneet hieman vihreälle, mutta käytännössä tämän viikon menestyjä isoista voisi sanoa, että ne, jotka ei ole tippunut kovin paljon, kuten esimerkiksi XRP on tippunut aika paljon vähemmän kuin vaikka Solana ja Avalanche, niin XRPlle sinänsä viikko on ollut näistä isoista ihan ok. Myöskin Ethereumin hyvä lento näyttää nyt toistaiseksi hiipuneen tässä syyskuun edetessä. Sitten mennään noihin tosiaan tuohon steikkausaiheeseen lyhyesti, käyn sitä tässä läpi. Olette ehkä törmännyt Coinmotionin asiakkaat eri kanavissa siihen, että tosiaan julkaistiin torstaina steikkauspalvelu meillä, eli mahdollisuus koskee Bitpandan kautta olevia niin kuin laajennetun valikoiman coineja, ja tietysti niistä kaikille ei ole steikkausmahdollisuutta, se riippuu siitä, miten se protokolla toimii, mutta siellä on ainakin kymmeniä, en tiedä kuinka iso se kokonaismäärä, että mitä kaikkea voi steikata, mutta siis nämä suosituimmat Solanat ja Avaxit ja Hypet
muun muassa on siellä Atom steikattavana. Ja tosiaan malli on nopeuttaa käyttöä, eli tuolta sovelluksesta vaan steikkausvalikkoon ja löytyy sitä etusivulta suoraan ja pääsee steikkaamaan varoja ja välittömästi pääsee ikään kuin tuottoihin käsiksi. Viikon välein maksetaan realisoituneet tuotot ja myöskin purkuaika on mitätön, eli saa myös voi niin kuin koska tahansa keskeyttää tuon steikkauksia ja vaikka myydä ne varat. Eli hyvin joustava malli ja helppo ottaa käyttöön, helppo testata ja myöskin meidän niin kuin teknisesti niin prosessi on ollut varsin sujuva, että käyttäjäpalaute toistaiseksi on ollut hyvä ja omat sisäiset testit, että homma toimii niin kuin pitääkin. Eli kannattaa lähteä testaamaan meidän steikauspalvelua, jos sulla on siellä sellaisia varoja, joita voit steikata, tai sitten jos ei ole, niin voit esimerkiksi lähteä ostamaan dippiä noiden isojen steikattavien koinien osalta ja laittaa ne tuottamaan. Sitten muissa uutisissa, vakavaluutta-uutisia, näitä tulee sitten sekä minun että Ilarin osalta. Mä aloitan tämmöisellä Stellar-aiheisella näkökulmalla, eli XRP, vanha forkki XLM, eli Ripplen kova kilpailija Stellar, niin toimii niin kuin samalla kentällä kuin Ripple ja XRP, ja pyrkii tai tarjoaa käytännössä tosi nopeiden ja halpojen siirtojen verkon, ja pyrkii houkuttelemaan institutionaalisia käyttäjiä myös sinne sen omaan verkkoon, ja nyt viime aikoina on tehnyt panostuksia siihen, että vakavaluuttatoiminta tuolla Stellarin verkossa kasvaisi. Ja nyt viimeisimpinä kehitysaskeleina niin on aloittanut yhteistyön sekä PayPalin että Visan kanssa, eli PayPalin oma vakavaluutta PYUSD, niin se on nyt lähdössä toimimaan tuolla Stellarin verkossa, eli PayPal laajentaa oman vakavaluuttansa käyttöä useisiin uusiin lohkoketjuihin, ja Stellar on niistä yksi, ja sitten Visa myös kesällä ilmoitti lisäävänsä Stellarin osaksi lohkoketjuja, joiden kautta eri toimijat voi välittää makrotapahtumia Visan järjestelmissä, eli tämmöinen maksujen setlaus mahdollista Stellarin verkon kautta myös Visalla. Eli Stellar, vaikka onkin jo tämmöinen vähän vanhempi järjestelmä, niin edelleen, ja voi sanoa, että XLM-token hinnassaan on jäänyt uudempien ja trendikkäämpien jälkeen, niin verkkoa edelleen pidetään, niin kuin myös isot maksuvälittäjät pitää sitä luotettavana verkkona, ja no se on kyllä omienkin kokemusten mukaan hyvin nopea ja hyvin toimiva verkko, että sinänsä toimiva järjestelmä, mutta se, että lunastaako tuo token sitten odotuksia, niin se jää nähtäväksi. Toistaiseksi ei ole ihan pysynyt markkinoiden vauhdissa, mutta joka tapauksessa positiivisia kehityksiä Stellarin osalta. Sitten lähdetään Ilarin johdolla jatkamaan muihin vakavaluutta-uutisiin, mitä meillä on markkinoilta. Ilari, ole hyvä. Joo, tosiaan vakavaluuttasektori kasvaa aika huimaa vauhtia, niin sitä myötä sitten tämä uutisointikin keskittyy aika lailla vakavaluuttoihin, tai ainakin viime aikoina on keskittynyt. Niin katsotaan nyt pari viimeaikaista uutista, mitä ollaan saatu nyt tietoon sitten markkinalle. Ja tosiaan ehkä niin kuin yksi mielenkiintoisimmista uutisista oli toi, että eurooppalaiset liikepankit ilmoitti, että ne valmistelee vakavaluuttaa, ja tosiaan 9 eurooppalaista liikepankkia ilmoitti tuossa eilen torstaina aikeistaan perustaa sitten niin kuin tämmöisen yhteisen pankkikonsortion tai yhtiön, jonka kautta ne sitten ajatteli lanseerata MiCA-regulaatioon yhteensopiva eurovakaavaluutan. Ja tämä lanseerausta kaavaillaan vuoden 2026 jälkipuoliskolle, ja tämän
projektin tavoitteena on sitten NS haastaa Yhdysvaltoja siinä hallitsevan digitaalisen markkinan asemassa, ja nämä pankit sanoo tässä ilmoituksessaan tai tiedotuksessaan, että tämä aloite tarjoaa todellisen eurooppalaisen vaihtoehdon Yhdysvaltojen hallitsemille vakavaluuttamarkkinoille ja edistää Euroopan strategista autonomiaa maksuliikenteessä. Ja tämä pankkien hanke tähtää sellaisen tokenin luomiseen, jota voidaan käyttää sitten niin kuin nopeisiin ja edullisiin maksuihin ja selvityksiin. Ja siitä huolimatta, että vaikka niin kuin Euroopan keskuspankki on aiemmin suhtautunut näihin vakavaluuttoihin tai yksityisesti niin kuin liikkeeseen lasketuihin vakavaluuttoihin varauksella, niin ne sitten on päättänyt lähteä kokeilemaan kuitenkin tätä. Ja tosiaan tämä EKP, eli Euroopan keskuspankin pääjohtaja Christine Lagarde, sanoi aiemmin, että niin kuin yksityisesti liikkeeseen lasketut vakaavaluutat voi mahdollisesti muodostaa erilaisia riskejä esimerkiksi rahapolitiikalle tai rahoitusvakaudelle. Ja, hänen mukaansa niin hän kokee turvallisempana vaihtoehtona tämmöisen niin sanotun digitaalisen euron lanseeraamisen, mutta tähän sitten osa liikepankeista ei oikein ole halukkaita ryhtymään, sillä osa näistä näkee, että se voisi mahdollisesti johtaa asiakasvarojen siirtymistä näistä liikepankeista esimerkiksi niin tähän EKPn takaamaan digitaaliseen lompakkoon. Tähän 9 pankin konsortioon liittyy alustavasti nämä 9 pankkia, eurooppalaista 9 pankkia, ja siellä nyt saattaa olla jotain nimiä, mitä esimerkiksi suomalainen voi tunnistaa, että siellä on tanskalainen Danske Pankki ja ruotsalainen SEB ja erilaisia muita eurooppalaisia toimijoita. Tämä pankkikonsortio totesi myös tässä tiedotteessaan myös, että hanke on sitten myös avoin myös muiden pankkien liittymiselle tähän projektiin. Ja tämä on todella mielenkiintoinen kehitysaskel niin kuin Euroopassa, että täällä Euroopassa ei ihan hirveästi ole ollut semmoisia eurovakaavaluuttoja, tai itse asiassa on ollut eurovakaavaluuttoja, on vielä tälläkin hetkellä, mutta ne ei ole oikein päässyt lähteä lentoon niin kuin Yhdysvalloissa. Ja saa nyt nähdä, että mihin tämmöinen liikepankkien konsortio sitten pääsee ja onnistuuko tämä kokeilu missä mittakaavassa, mutta ihan mielenkiintoista kehitystä tältäkin osalta. Sitten toinen uutinen on tähän plasmaketjuun liittyen, tähän plasmaketjun XPL-tokeniin liittyen. Että tosiaan aiemmin uutiskirjeessä ollaan mainittu tästä vakavaluuttoihin fokusoivasta plasmalohkoketjuverkosta, niin se tosiaan sen verkko käynnistettiin eilen, ja sitten tämä natiivi tokeni tai sen kaupankäynti myös alkoi samaan aikaan. Ja tosiaan tämä verkko ja sen tokeni lanseerattiin about $2.4 miljardia markkina-arvolla, ja sitten samalla tässä verkossa oli täysin valmis niin kuin DeFi-ekosysteemi. Ja ennen tätä niin kuin pääverkon lanseerausta, niin tämä Plasma toteutti tämmöisen lanseerausta edeltävän kampanjan, joka sitten keräsi $2 miljardin edestä vakavaluuttoja tähän ekosysteemiin. Ja tarkoituksena parantaa niin kuin likviditeettiä heti alusta alkaen. Ja tämä Plasmahan kertoi ja uutisoi silloin aiemmin, että kesäkuussa järjestetty talletuskampanja saavutti $1 miljardin kattonsa hieman yli 30 minuutissa. Ja tämän lisäksi sitten 50 miljoonan julkinen myynti, tämän XPL julkinen myynti, niin ylimerkattiin jopa $323 miljoonalla. Tämän lisäksi sitten on erilaisia yhteistyötä ollut tällä Plasma-verkolla, joista esimerkiksi tämä Binancen on-chain-tuote, Plasma USDT, niin se saavutti lopulta myös sitten $1 miljardin tilauskaton. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämä ketju siis käynnistyi eilen käytännössä suoraan $2 miljardin
likviditeetillä varustettuna, johon sitten mikään muu verkko ei ole aiemmin kyennyt. Tässä ketjulanseerauksen yhteydessä niin eri hajautetut protokollat ja applikaatiot lanseeras myös omat niin kuin, protokollansa tähän plasmaverkkoon kilpaillakseen tästä niin kuin massiivisesta likviditeetistä, mitä siellä nyt on ja mitä sinne sitten mahdollisesti tulevaisuudessa tuodaan. Ja tämän lanseerauksen yhteydessä niin julkistettiin yli 100 DeFi-integraatiota sinne ketjuun, ja näistä nyt julkaisukumppaneina oli muun muassa Aave, Ethena, Fluid ja Euler. Ja nyt kun katsotaan niin kuin päivää jälkeen tämän lanseerauksen, niin etenkin sitten tämä Aave-lanseeraus plasmaketjussa oli menestys. No tietty niin kuin muutkin protokollat. Protokollilla oli hyvä niin kuin startti siellä, mutta tosiaan voidaan nostaa tämä Aave tähän esimerkiksi. Ja tosiaan tämä Aaveen tämmöinen delegaattiryhmä ACI, niin sen perustaja Mark Zeller totesi twiitissään, että plasmaketjussa toimiva Aaveen, niin tämä Plasma Market on noussut ennätysnopeasti miljardiluokan rahamarkkinaksi. Ja tällä hetkellä Aaveen tämä plasmamarkkinan markkinakoko on jo 3,14 miljardia dollaria tällä hetkellä, kun tätä videoa kuvataan, ja kaikista näistä varoista, eli tämä 3,14 miljardia, niin on 1,17 miljardia dollaria jo käyttäjät lainanneet. Ja tätä myötä niin Plasma Market nousi sitten hetkessä toiselle sijalle Aaven eri näissä integraatioista, ja ainoastaan Ethereumissa toimiva protokolla-integraatio on markkina-arvoltaan suurempi kuin tämä Plasma Market tällä hetkellä Aaveessa. Ja tässä näkyy vielä jotain dataa tuon Plasma Marketin osalta. Ja tosiaan muistutuksena vielä tähän, että mikäli olet kiinnostunut esimerkiksi uusista niin kuin token-lanseerauksista tai ihan mistä vaan tokeneista, joita ei ole esimerkiksi listattu CoinMotionin normaaliin tai lisävalikoimapalveluun, niin näitä voi tietty aina tiedustella sitten meidän OTC-palvelusta ja siitä, että onko ne mahdollisesti saatavilla sitä kautta. Tässä mun uutiset tältä viikolta, ja sittenpä AV-vuoro. Jees. Striimijakoon. Markkinat. Mitäs me ollaan saatu tällä viikolla oikeastaan talousdata, mitä Jenkeistä on tullut, niin sehän on edelleen tukenut tuollaista maltillista kasvua kaiken kaikkiaan. Eli me saatiin noita PMI-lukuja muun muassa. Ne on edelleen, joskin vähän niin kuin edellisiin lukuihin verrattuna pientä hidastumista nähty, niin kuitenkin niin kuin yli 50, mikä kertoo edelleen positiivisesta kehityksestä. Ja sen lisäksi me ollaan saatu BKT-lukuja, niitäkin korjattiin positiivisemmiksi. Eli kaikki niin kuin sinänsä kielii siitä, että Jenkeissä talouskasvu vielä on niin kuin vähintäänkin siedättävää, jos ei jopa positiivista. Eli vaikka siellä on niin kuin tiettyjä työmarkkinoissa nähty hidastumisen piirteitä ja muita, niin meillä on kuitenkin vielä ihan okolta vaikuttava talouskehitys Jenkeissä. Nyt me saadaan tänään uusimmat inflaatioluvut, PCE, eli tämä Fedin lempi-inflaatiomittari julkaistaan tänään. Oliko se nyt 3:30, joo. Ja sieltä voidaan niin kuin tietenkin, jos me saataisiin positiivisia uutisia, niin voitaisiinko me saada eli hidastuvaa inflaatiota, niin voitaisiinko me saada lisäboostia markkinoille siitä. Toivottavasti saadaan. Nyt on ollut aika ruman näköistä meininki kryptomarkkinoilla, mutta kaikki niin kuin näyttää mun mielestä ihan okolta. Ja sitten jos suhteutetaan se siihen niin kuin Fedin piirtämään kuvaan, niin nythän on tällä viikolla paljon ollut Fedin kommentteja, ja
joskin Powell korosti, kuinka paljon näillä on ollut vaikutuksia kryptomarkkinoihin, kun se korosti, että rauhallinen harkittu lähestymistapa pysyy ja tämä perustuu tiukasti dataan, eli me ei olla niin kuin millään lailla, tai Fed ei ole millään lailla varma, että me nähtäisiin välttämättä mitään voimakkaita koronlaskuja. Jos data näyttää, niin sitten voi olla, mutta niin kuin säikähtikö markkinat tätä viestiä, vaikea sanoa. Kyllähän niin kuin charteissa on ollut se hintaheikkous on ollut läsnä jo jonkun aikaa, että siinä mielessä ei mitään yllättävää. Sitten jos vertaa sitä, että mitä tämä Miran, tämä uusin johtokunnan jäsen, Trumpin kätyri niin sanotusti, kommentoi, niin sehän viittasi nyt tämän perinteisen kaksoismandaatin, eli hintavakauden ja täystyöllisyyden lisäksi kolmanteen mandaattiin, mikä koskee sitten taas niin kuin maltillisia pitkän aikavälin korkoja. Ja tämä on nyt uusi nyanssi tavallaan, ja mielenkiintoista nähdä, että miten tämä tulee vaikuttaa Fedin politiikkaa yleisesti, kun Trump saa näitä omia miehiään sinne tavallaan ajamaan sitä omaa agendaansa, ja kuinka paljon tätä ruvetaan korostaa. Eli tämä perustuu periaatteessa niin kuin Fedin alkuperäiseen lakiin, missä todetaan, että keskuspankin tehtävänä on edistää hintavakautta, maksimaalista työllisyyttä ja huolehtia maltillisista pitkän aikavälin koroista, ja tämä tietenkin sataisi hyvin niin kuin kryptojen laariin todennäköisesti. Mutta jännä nähdä, miten tämä nyt tulee kehittymään, ja Miran tietenkin oli vahvasti sitä mieltä, että korot pitäisi laskea muutaman prosentin tasolle, mutta katsotaan, miten kehittyy. Vähän niin kuin uusia tuulia tuonne, joka tapauksessa puhalletaan tuonne Fedin johtokuntaan. Mitäs sitten? Sitten me ollaan saatu kryptoissa dollari on vahvistunut hieman tällä viikolla, eli se on niin kuin, voidaan ajatella, että verrattain vahva makrotalous, vakaa rahapolitiikka, ja sitten meillä on ollut vähän globaaleita epävarmuustekijöitä, kuten Venäjän trollaukset ynnä muut, mitkä on sitten niinku saattanut tukea dollaria lyhyellä aikavälillä. Mutta mitä seurauksena ollaan saatu kryptomarkkinoilla oikein 3 miljardin dollarin likvidoinnit tässä tämän viikon aikana. Eli se kertoo sitä viestiä, mikä nyt ollaan niin kuin, mitä viime perjantainakin perjantain videossa mainitsin, ja jos katsoo niin kuin johdannaispositioita, niin tuo sininen viivahan lähti vähän niin kuin karkuun, jos ajatellaan avoimin johdannaispositioita yleisesti kryptomarkkinoilla versus Bitcoinin hintaa, niin tämä ei niin kuin enää tavallaan niin kuin odotukset karkas realiteeteista. Eli me nähtiin niin kuin hinta lopetti liikkumasta korkeammalle Bitcoinissa, ja tavallaan niin kuin vipupositioita lisättiin aika voimakkaasti, ja sitten me ollaan nähty sen seurauksena menoa, mikä ei ole ollut tietenkään kauhean ideaalia hintakehityksen suhteen. Eli jos nyt mietitään, missä oltiin silloin viimeksi, niin tämähän oli se meidän, taas vähän pidempi aikajänne. Eli tämä oli se meidän vaaran paikka, jos katsotaan tämä juurikin. Ja siellähän me ei nähty enää, hinta ei käynyt enää täppäämässä noita epätehokkuusalueita, vaan niin kuin hinta pyörähti suoraan siitä ympäri. Ja nyt kysymys kuuluu, me saatiin tuossa alkuun pieni reaktio, mutta nyt hinta on jatkunut alemmaksi, eli nyt kysymys kuuluu tietenkin, että missä me saadaan se mahdollinen reaktio korkeammalle. Tässä on nyt muutama leveli, mikä kiinnostaa itseä niin kuin ensisijaisesti. Tietenkin niin kuin isompana kysymysmerkkinä on, että pysytäänkö me tuon swing pointin yläpuolella, eli onko tämä jo uutta impulssia, ja niin kuin viime viikollakin puhuttiin, että se on tietenkin mahdollista, vaikka se näyttääkin enemmän korjaavalta. Jos hinta pysyy noiden pohjien yläpuolella, niin on toki mahdollista, että me viritellään tästä suoraan jotain isompaa nousua, jos me jaksetaan pysyä tuon yläpuolella. Toisaalta me ollaan aika lähellä monthly openia, joten tässä kohtaa mun mielestä olisi verrattain outoa, jos me ei testattaisi sitä ollenkaan. Eli
nähtäisikö vähintään niin kuin käytäisiin monthly openin alapuolella, vai käydäänkö mahdollisesti sviippaamassa myös tuo kvartaali open, mikä sekin aika lähellä, ja sitten stoppaamassa mahdollisesti tuon alapuolella olevat stop lossit. Eli saataisiko me joku SFP siellä, ja kuinka alas me tiputtaisiko me aina tuonne meidän epätehokkuusalueelle asti, mitä me ollaan tarkkailtu jo pidempään. Se on niin kuin yksi mahdollinen skenaario, eli nähtäisikö joku esimerkiksi viikonlopun aikana joku näinkin iso flashi, vai jo mahdollisesti nopeammin, tai sitten mikä kiinnostaa tietenkin on se mahdollinen, jos me ajatellaan niin kuin tätä korjaavana liikkeenä, niin suoraan sinne meidän tavallaan perinteiseen targettiin 100-123 välillä olisi hintatargetti jopa lähempänä tämän pisteen tätä swing lowta kokonaisuudessaan, eli voitaisiinko me saada vastaavasti joku näinkin iso korjausliike, missä me käytäisiin mahdollisesti pyyhkäisemässä aina ton pisteen alapuolella hintakehitys. Se on niin kuin se isompi tavallaan, jos me nähdään isompi korjausliike ton alle tavallaan näihin targetteihin ja sitten vastaavasti tämän kanavan alareunaa kohti, niin se on niin kuin se, missä mä haluaisin viimeistään nähdä positiivisen liikkeen korkeammalle. Tavallaan toi point of control tuolla, jos me saadaan hinnan hyväksyntä tänne, eli tässä kilataan vähän taaksepäin. Eli nyt parhaassa tapauksessa hintaa ei hyväksytä tämän isomman value area hain sisäpuolelle enää. Eli nyt kun meillä on toi value area ja hinta on tavallaan niin kuin konsolidoinut sen yläpuolella, niin me ei saada hintaa enää sinne, vaan me breikataan tästä suoraan ylöspäin. Se on niin kuin se optimistisin skenaario tässä kohtaa tietenkin. Jos hinta hyväksytään sen value-arean sisäpuolelle, niin sitten mun mielestä on vaarana nähdä ainakin hinnan käyminen tuossa hinnan epätehokkuusalueella, eli vihreällä, ja sitten parhaimmillaan tai huonoimmillaan aina niin kuin tuolla alueella asti, missä kohtaa sitten rupeaa kiinnostaa se, että käytäisikö me tavallaan tuon swing pointin alapuolella. Ja sitten jos me suhteutetaan taas sitten niin kuin tähän isompaan liikkeeseen ja ajatellaan, että meillä on täällä mahdollinen Elliott Wave-teorian 1, 2, 3, 4, 5 liike, niin monesti jostain uutta aaltoa, niin monesti se nähdään se käännös just tuon niin kuin paikallisen nelosaallon alapuolella jossain, mutta katsotaan kuinka alas. Kiinnostavimmat fibotasot on vasta niin kuin täällä Yearly Openin hujakoilla, eli sitten jos me saadaan se isompi flashi tavallaan kohtaa, niin sitten voidaan miettiä, että mennäänkö me aina jonnekin Yearly Openiin asti testaamaan. Mutta sitten jos me nähdään tämän näköinen hintaliike, niin sitten kysymys kuuluu, että $1,000 kysymys kuuluu, että nähdäänkö me sitten mahdollisesti vaan niin kuin kolme aaltoa ylös ja korjausliike jatkuu, koska tämä alkaa sitten näyttää jo semi-impulsiiviselta mahdolliselta liikkeeltä alaspäin. Eli parhaassa tapauksessa mun mielestä pysytään value-arean yläpuolelle, ei tiputa kvartaali- avauskurssi alapuolelle. Seuraava steppi olisi, jos tiputaan sinne, eli saadaan nopea käynti, mahdollisesti täytetään hinnan epätehokkuus, saadaan sieltä reaktio, tai esim. Riippuu vähän kuin nopeasti tiputaan sinne, mutta voi olla, että testattaisiin niin kuin jo rangein pohjaa mahdollisesti tässä viikonlopun aikana. Ja sitten nopea palautuminen tavallaan value-arean yläpuolelle, monthly openin ja kvartaaliavauskurssi yläpuolelle. Se olisi niin kuin mahdollinen bullish setappi, eli saataisiin iso trappi täällä. Ja sitten vähän niin kuin enemmän kipua olisi se, että käytäisiin jopa ton pisteen alapuolella. Ja sitten vasta lähdettäisiin miettimään liikettä korkeammalla. Ja sitten tietenkin Yearly Open ja toi on noin ne meidän seuraavat kiinnostuksen tasot. Et tässä on niinku, mulla ei ole kauhean selkeät fiilis suoraan sanottuna, että mistä me se bounce tällä hetkellä saadaan niin kuin pelkkää Bitcoinia, jos katsoo. Jos me katsotaan Ethereumia, niin täällä meillä on
mahdollisesti. Meillä on niin kuin, jos me ajatellaan tätä hintaliikettä, niin nythän meillä on mahdollisesti se ABC alaspäin kypsä. Tämä ei tietenkään tarkoita vielä yhtään mitään, koska tämä on nyt 3 aaltoa, mutta se voi pahimmillaan muuttua useammaksi aalloksi. Tai me voidaan saada connection-aalto ja jatketaan korjausliikettä olemmaksi. Mutta niin periaatteessa me ollaan Ethereuminkin osalta sellaisilla tasoilla, me tiputtiin vähän pidemmälle, mitä itse olisin toivonut. Mä olisin toivonut tavallaan tuolla kynttilällä niin kuin, että tästä olisi palattu jo rangeen, eli oltaisiin saatu tuohon se deviation, sen sijaan me tiputtiin rangein, eli tämän laskevan kanavan alapuolelle, ja nyt tällä hetkellä ollaan niin kuin, ei olla saatu hyväksyntää takaisin, vaan mahdollisesti jopa niin kuin bearish retestiä 90 päivän VWAP-tasoille ja tuohon kanavan alareunaan, eli huonoimmillaan me jatketaan tästä suoraan alaspäin, ja tämä niin kuin impulssi jatkuu tästä alaspäin. Se ei ole tietenkään toivottavaa. Parhaassa tapauksessa me palataan rangeen ja sitten voidaan ruveta miettimään nousun jatkumista Ethereumissa. Tämä on niin kuin yksi leveli, mikä itseä kiinnostaa. Jos me katsotaan isoa kuvaa kuitenkin, niin tavallaan voidaan katsoa line chartti välillä avaa tilannetta paljon. Eli täällähän meillä on, jos me katsotaan viikkotasoa nyt, niin meillä on aika selkeä vastustaso about tuossa sinisen viivan tasolla. Ja nyt jos me katsotaan, niin mehän vaan testataan sitä mahdollisesti. Me ollaan breikattu sen yläpuolelle, tämä on retest mahdollisesti, ja sitten me jatketaan tästä vielä. Tehdään ainakin se 1, 2, 3, 4, 5 käytännössä. Eli tähän se 5. aalto vähintään vielä jo kuinka korkealle, niin aika näyttää. Se on niin kuin se bullish setup. Sitten vastaavasti, jos me saadaan korjausliikkeen jatkuminen, niin ehkä me testataan vielä tätä trendiviivaa, niin kuin saadaan isompi retest siihen mahdollisesti. Se on niin kuin yksi skenaario. Mutta ideaalitilanteessa nähdään kuitenkin about tältä tasolta reaktio korkeammalle. Se on oma toive tietenkin, ettei ei välttämättä rikottaisi hintarakenteita ihan mahdottoman isosti. Ja sitten jos me ruvetaan tippumaan niin takaisin jonnekin tänne tasoille, niin sitten meidän pitää adjustoida tavallaan odotuksia sen Elliott Wave-teorian näkökulmasta. Eli siinä kohtaa tässä ei kyse olisikaan enää 1, 2, 3, 4, 5 setupista, vaan taisi joku esim. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten onko homma taputeltu tältä erää vai onko tämä isompi ensimmäinen aalto, ja sitten me saadaan niin kuin ABC, connection wave, ja sitten vielä korjausliike sinne tavallaan kakkosaallon optimi-fipo-tasoille ennen 3. aaltoa ja 4. aaltoa ja 5. aaltoa jne. Mutta katsotaan vähän, miten hinta kehittyy lähipäivinä. Sama linkissä, jos katsotaan linkkiä, niin täälläkin me ollaan nyt tasoilla, mitkä tavallaan on omasta mielestä kiinnostavia siitä näkökulmasta, että täällä yhdistyy tavallaan tämän impulssin fibotasot juurikin tällä tasolla. Sitten meillä on se mahdollinen kanava pohjatestaus. Eli tässä on niin kuin monta mielenkiintoista tasoa tässä. Meillä on alkuperäinen nouseva kanava, minkä yläreuna on tässä, jne. Me ei ihan olla täpätty vielä tavallaan sitä meidän perus Fibo estimaattia, eli 123. Eli kysymys kuuluu nyt vielä itselle tässäkin kohtaa, että onko meillä mahdollista, että jos me saadaan Bitcoinissa, jos me saadaan esimerkiksi Traffissa, tavallaan Traffi johdattelee meitä niin kuin alempiin hintoihin, ja sen seurauksena Bitcoin korjaa vielä syvemmälle, niin onko meillä vielä tilanne, missä meillä on mahdollisesti, tämä on niin kuin jos tämä on eka aalto connection wave, tai eka aalto tuohon connection wave, ja tämä on se tavallaan jatkumo, niin sen C-aallon tavallaan jakautuminen, niin onko meillä 1, 2,
onko tämä vasta kolmosaalto, nähdäänkö me nelosaalto, eli pieni nousu, ja sitten me saadaan vielä vitosaalto, ja tavallaan sen kautta me muodostetaan tähän jotain paikallista rangea tavallaan. Eli hinta voi jatkaa niin kuin siis me voidaan nähdä vielä uudet pohjat, missä me käytäisiin täyttämässä tavallaan noin FIBO-tavoitteet, mutta todellisuudessa hinta jatkaisi niin kuin sivuttaisrangea, missä me vaan sitten käydään jossain kohtaa sweeppaamassa nuo pohjat vielä uudestaan pienen nousun jälkeen. Tai sitten me jatketaan tulemista, markkina jatkaa heikkoa liikettä saman tien, eikä näe minkäännäköistä bouncea ylöspäin. Sekin on toki aina mahdollista, mutta niin kuin, tämän hetken pessimismi huomioiden mä haluaisin nähdä ainakin niin kuin hetkellisesti myös late shorttien näpäytykseen, mutta katsotaan. Kaikki chartit ei näytä tällä hetkellä superhyviltä mun mielestä. Esim. Jos ajatellaan Solanaa, meillä oli täällä fiilis, tämä oli niin kuin ikävä SFP, ja meillä ajateltiin, että ehkä saadaan joku deviation tuolla. No joo, saatiin vähän enemmän kuin deviation tuolla. Saatiin niin kuin hinta tippui käytännössä 20% tuolta huipuista. Ja nyt me ollaan tavallaan tilanteessa, missä testataan kaikkia näitä pisteitä, mitä ei ole vielä testattu, eli pelkkää higher lowta, jolloin meillä saadaan helposti tilanne, missä niin kuin hinta pystyy jatkamaan nopeat korjausliikettä, jos se ostajat tai palaa puolustamaan hintoja. Ja tämäkään ei näyttää vähän kyseenalaiselta hintarakennelma tällä hetkellä, joten mä en osaa sanoa tästä juuta enkä jaata suoraan sanottuna Solana hintakehityksestä, mihin se on mahdollisesti menossa. Ideaalitilanteessa tietenkin sulaminen lakkaa ja saadaan edes jonkun sortin konsolidointiperiodi kohta, mutta eihän tämä nyt niin miltään superhyvältä näytä. Ja sitten sama se yksi, missä meillä oli se potentiaalinen bullish setup, MicroStrategy, mistä olisi voinut saada vetoapua Bitcoinille. Ja nyt kun me katsottiin aikaisemmin joskus milloin nyt katsottiinkaan, niin meillä oli mahdollinen YKK-V ylöspäin ABC Golden Pockettiin. Saatiin pieni nousu, no ei jaksettu mihinkään ja hinta jatkoi sulamistään. Niin tuonne täällä kysymys tässäkin on, että mitä tapahtuu niin kuin, seuraavina päivinä ja viikkoina, koska nyt tämä vähän muuttaa taas tilannetta. Ja sitten mä jatkan kulta Bitcoin-charttiin. Ja täälläkin ollaan nyt, jos ajatellaan, tuonne täällä kysymys tässäkin on, että onko tämä valmis impulssi, eli 5 aaltoa, jonka seurauksena meillä on mahdollinen ABC, tai tavallaan teknisesti voisi olla ABC alaspäin, tavallaan meidän FIBO-tasoille, ja sitten taas niin kuin isommalle retrace-alueelle, mihin yleensä V2 retraceaisi, mikä sitten tarkoittaisi aika isoakin korjausliikettä mahdollisesti Bitcoiniin. Mutta kolikon kääntöpuolena on se, että me ei olla tiputtu vielä tämän vihreän taso alapuolelle, ja me voidaan helposti saada, tässä on kuitenkin, jos me ajatellaan, eli jos me saataisiin tälle liikkeelle jatkumo alaspäin, niin se voisi silti tarkoittaa sitä, että tässä on nyt mahdollinen 5 aallon liike alas, mutta siitäkin huolimatta se voi olla vasta ensimmäinen leiki. Mä nyt maalailen piruiseinille, nämä on nyt pessimistisiä skenaarioita, mutta pitää kaikkea varautua. Eli nyt siinäkin tapauksessa, jos taas niin kuin alkuu sille korjausliikkeelle tänne, niin siinäkin tapauksessa me todennäköisesti voitaisiin saada hetkellinen Bitcoinin voimannäyte, ja jos me noustaisiin vaikka tuonne 35 tasolle, niin se voisi tarkoittaa Bitcoinissa kuitenkin, eikö nyt mulla väärä chartti, mitä tapahtuu. Se voisi tarkoittaa kuitenkin sitä, että Bitcoin jaksaisi tehdä vähintään tämän liikkeen,
jonnekin lähemmäksi 130 tonnia. Mutta kysymys kuuluu tosiaan, että miltä tasoilta, nähdäänkö se suoraan, nähdäänkö me niinku ennen tota pistettä, käydäänkö me sweepaa se, vai nähdäänkö me joku vielä syvempi korjausliike, että se tapahtuu niinku vasta alempaa. Nämä on niitä tuhannetalla kysymyksiä, mihin vielä ei ole vastauksia itsellä. Ja sitten me voitaisiin katsoa, jos me saataisiin tavallaan, nyt jos mietitään iso kuva vielä nopeasti, niin meillä on edelleen se setup, että meillä on niinku, miten ikinä nämä aallot rakentuukaan, niin meillä on mahdollinen eka aalto täällä, tämä on mahdollinen kakkosaalto, korjausliike, mahdollinen kolmosaalto, tämä on niin kuin yleensä, tämä näyttää selkeämmältä tavallaan bull flagiltä, mikä on yleensä nelosaallon ominaispiirteitä, ja jos me ollaan niin kuin se tavallaan se Elliott Waven niin kuin se yleensä Elliott Wavessa aallot jakaantuu, siis impulssi jakaantuu 5 osaan, ja sitten se ensimmäinen aalto, kolmas aalto tai 5. aalto, niistä joku yleensä niin kuin jakaantuu vielä selkeämpiin 5 aaltoon. Eli niistä tapahtuu vielä niin kuin semmoinen selkeämpi ekspansio. Niin nyt jos ajatellaan, että meillä olisi setup, missä nämä on ns. Lyhyitä aaltoja, eka, toka ja kolmas, yleisin se pisin aalto on kolmas aalto, ja me saataisiin se extension tavallaan 5. aaltoon, niin voisi ajatella, että se näyttää tavallaan täältä, eli meillä on 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Jos meillä on tällainen setup nyt mahdollisesti käynnissä, mikä niin kuin, jos ajattelee, milloin Bitcoin yleensä toppaa, niin se on se 4. kvartaali, ja se sopisi niin kuin siinä mielessä kuvaan. Ja jos meillä on se setup menossa, niin meillä on mahdollinen 5. aallon, me voitaisiin olla niin kuin ending diagonaalia printtaamassa tänne, jolloin meillä voisi olla se eka aalto, toka aalto, kolmas aalto, 4. aalto, kuinka alas mennään, ja sitten riippuen vielä niin kuin siitä, että saadaanko me stoppi jossain 130 tonnissa, eli tavallaan tuon range huipuissa, ja hinta palaisi sen jälkeen suoraan alas, ja sitten distribuutio, ja sitten alemmaksi, vai olisiko meillä vielä 5. aalto, mikä jakaantuu tavallaan 1, 2, 3, 4, 5 aaltoihin, jolloin me voitaisiin saada vielä hinta niin kuin huomattavastikin korkeammalle, aina niin kuin lähemmäksi 150 000. Nämä on ne $1000 kysymykset, mutta siihen me halutaan nähdä nyt tavallaan, me ei haluta nähdä hintaa hyväksyttävän tänne value-arean sisäpuolelle kauhean pitkäksi aikaa. Jos me käydään siellä, me halutaan nähdä nopea hylsy, niin kuin bear trappi siellä ja sitten korkeammalle. Ja sitten katsotaan, että kuinka pitkälle riittää voimat. Nähdäänkö me niin kuin mahdollinen setup, missä me nähdään niin kuin, vielä huomattavasti korkeammat hinnat, vai nähdäänkö me distribuutio noiden huippujen yläpuolella, mikä olisi tietenkin niin kuin vaaran paikka, jne. Eli nämä on ne, mitkä itseä kiinnostaa nyt niin kuin tässä lyhyellä aikajänteellä. Ja sitten jos me katsotaan logaritmisesti sitä charttia, niin tämä näyttäisi vielä ihan ok, vaikka me tiputtaisiin jonnekin tänne point of control-tasolle asti, mikä sitten tietenkin lyhyellä aikajänteellä rikkoisi monta altticharttia, joten katsotaan miten käy. Ja sitten meillä on, nyt en käy kauhean monta yksittäisiä, mutta meillä on niin kuin tällaisia anomalioita täällä yleisestä kehityksestä, joita on niin kuin chartteja, mitä itsekin olen seurannut pitkään, ja niin kuin sellaisia, mitkä on Pessi-Merlin lisäksi, siis mahdollisia akkumulointiperioodeja, joissa niin kuin yritetään poistua tavallaan paremmille hintatasoille ja mahdollisesti saadaan niin kuin isompia noita uudelleen hinnoitteluita ja selkeitä yliperformansseja. Ja näitä on aina hyvä träkkäillä silloin tällöin. Ja sitten jos me saadaan niitä isomminkin mahdollisia deviationeita rangeista, niin se voi johtaa isoihinkin nousuprosentteihin. Mutta nämä on mitkä coinit on sitten tällaisia, niin ne on hyviä kysymyksiä, mutta näitä kuitenkin on olemassa, mistä me saataisiin hyvät chartti.
Okei, me ollaan joskus chartattukin tätä. Mutta just tämmöisiä, missä on selkeä ja niin kuin tosi kivan näköinen chartti, pitkä akkumulointiperiodi, vähän riippuu mistä piirtää. Ja sitten me ollaan saatu selkeä poistuminen rangeista, range-testaus ja sitten impulssi korkeammalle. Nyt me ollaan toki kriittisillä alueilla, meillä on niin näitä epätehokkuusalueet muun muassa tuolla ja tuolla on muutakin hintahistoriaa aika lähimain. Hinta taisi aloittaa liikkeensä karkeasti tuolta. Ehkä toi on se oikea piste. Eli nyt seuraava steppi olisi tietenkin saada Merlin hinnan hyväksyntä tonne yläpuolelle, jos haluaa korkeampia hintoja haaveilla. Mutta joo, lyhyt sivumaininta vaan, että on koineja, mitkä jaksaa yliperformoida kuitenkin markkinaa kaikesta tästä sentimentistä tai yleisestä suunnasta huolimatta. Niitä kannattaa metsästä. Onko tältä erää paketissa? Sanoisin, että riittää oma höpinä. Joo, mainitaan vielä, että ihmettelin, miten tuolta meidän nousijoiden listalta puuttu tuo Synthetix SNX, että onko se meidän valikoimassa, niin kyllähän se on meidän valikoimassa, mutta se on ilmeisesti noussut tässä aamun tunteina sen verran, että se justiin kerkesi nousta tuonne listan kakkoseksi tässä sen jälkeen, kun mä olin tuon chartin päivittänyt tuohon kirjeeseen. Mutta löytyy siis sekin listoilta ja ei muuta. Kiitoksia ja jatketaan ensi viikolla.